No niin, se olisi aamupäivää. Kello on jo 2. Kello on 2. Meikä ne rullaa täällä. Meikä ne rullaa täällä pyykkiä. 29 minuuttia pyykinpesua enää jäljellä. Ja mä oon kauheessa tuntunut, että mä oon lentsuun tulossa, kun... Räkä lähti virraan tuossa hetki sitten, alkoi hyrveä olo tuossa. Aamulla, heti kun mä heräsin, ei ollut vielä mitään niin pahempaa oloa, mutta nyt alkaa flunssainen olo, että räkää vaan virraa. Pitäisikö ottaa tuosta toi... Voisi kyllä ottaa naamarin duakti, joka kuivattaisi tota räkää, että se on vähän semmoinen hyvä lääke ollut. Lääke tuohon flunssan oireisiin, kun tää ilma on tämmönen on pakkasta, ei oo pakkasta, off. Tää on niin kuin on-off tilanne täällä Suomessa nyt, on-off. On pakkasta, ei oo pakkasta, on pakkasta, ei oo pakkasta ja on off tilanne ja tämmöstä. Ja kun ei viitti edes ulos, ei viitti edes katsoa minkälainen sää täällä ulkona. Kattokaa nyt kun vihertää. Pitäisikö lähteä nurmikkoon, pitäisikö mennä nurmikkoon leikkaan? Onko nurmikko liian pitkä, pitäisikö se leikata? Pitäisikö nurmikko leikata? Ja tällaista. Joo. Hitto kun nenä valskaa kuin mikäkin seula, saatana. Mutta ei tässä nyt voi sille voi mitään tässä. Ja... Mun pitäisi lähteä hakemaan kohta yksi paketti tosta lähikaupasta. Oli tullut viesti. Sitten mulla olisi täällä tälle päivälle. Yksi. Sitten tässä on. Kaksi. Tässä on. Nyt on jo kolme. Ja sitten on neljä. Neljä lappua olisi. Neljä erilaista postipakettilappua. Kolme tämmöistä oikein isoa kirjekuorilappua, että saa hakea vasta kello 16 jälkeen. Ja sitten on tämä nopea postikirjekuori, mitä mä en vielä avassu, että... Ja taas toi kahvi tohon, niin... Nyt se on 40 minuuttia mennyt siitä, kun mä kahvit keitin, kun toi nappas toi. Ja tosta mä vetäisin jo naamariin muutaman leivän ja sitten siihen tota... Lättyjä naamariin juuston kanssa. Niin, että sitten vähän aikaan syödä taas onneksi mitään, että mä yritän syödä, etten syö mitään sitten taas. Että... Katsotaan sitä kirjettä. Joo. Se on tänään haettava pois. Tää lähtee muuten, tää on pakko tänään käydä hakemassa. Tää lähtee muuten tää postipaketti luikauksella takaisinpäin, jos mä en kerkii tätä hakemaan, niin tää on pakko lähteä kohta hakemaan. Tän postipaketin mä voisin käydä kohta lähteä vaikka kävellenkin hakemaan tän postipaketin, kun mä en vois odottaa, kun mä saisin kyydin vasta hakemaan postipakettia. Vasta 5 jälkeen saan vasta kyytiä, autokyytiä. Niin mä en pääsi aikaisemmin saa haettua, mutta jos tää on niin iso paketti, että mä pystyn kantamaan tossa saakutin märkässä, tossa sateisessa säässä, missä ei ole pakkasta, niin tää on pakko nyt saada tää haettua tänään. Toivottavasti tää on sitten enää 5 jälkeen haettavissa tää paketti, ettei se ole luikautettu. Sellaita, oh, sorry, et kerinyt hakemaan postipakettia aikaisemmin. Olin hakenut sen aikaisemmin, kun luikautettiin sen takaisin menemään se postipaketti, kun tää on tämmönen kirjekuori, että nyt on tullut ilmoitus vaan, että muista hakea tänään paketti, jos tän saa ees. Mä oon pakettia kyllä hakenut. Mä oon kyllä aika hyvin paketteja hakenut, mutta jos tää on semmonen paketti, että on pakko tänään saada. Tässä on, nää paketit saa ihan jees. Nää on kolme pakettia on sellaista. Kolme pakettia on semmoista, että ne kyllä saa haettua ihan 15. joulukuuta vasta, viimeinen päivä. 11. Tää oli tullut eilen. Mutta tää on tullut eilen, tämä 6 jälkeen saa hakea, tässä ei sanota kauan se on vielä voimassa, tässä on soiden samanlainen paketti. Ja tuossa on toi, koska toi pidetään viimeistään toi paketti tuolla postissa, mutta nää pitää nyt tänään hoitaa pois, tommoset paketit. Joo. Joo, ja siellä oli 12 luukussa, kun avasin tästä joulukarantiniluukun, niin se oli kissa tuolla nurkassa. Kissa kattelee siellä kissa vaan, on. Siellä nukkuu kissa ihan... Mutta tämmöstä, ei tässä nyt sen kummempaa, niin kohta mä sun pyykit laitettuu ja
tommoset, niin ei tässä sen kummempaa. No, sammus nyt. Mitä se tarkoitti, että kello? Se tarkoitti sitä, että... Se tarkoitti sitä, että tunti on kulunut. Tunti on kulunut siitä, kun mä laitoin pyykikoneen laulamaan, niin tunti on kulunut siitä. Siitä on mennyt tunti, kun mä laitoin sen laulamaan ton pyykitte koneen täällä. Tämän näin. Ja siitä on jäänyt se 23 minuuttia aikaa, niin enää 23 minuuttia. Sitten olisi ekopesulla pyykin tullut taas. Jee. Täällä on tyhjää. Ei ole pyykkiä nyt täällä, kun mulla oli siis semmonen vuori. Mulla oli tossa yhdessä vaiheessa semmonen vuori, pyykkivuori, että ei mitään rajaa. Nyt tuli posti. Ei kun nyt tuli toi tämä. Joo, tässä oli iso kirja. Tämmönen iso, mikähän tää on, animepiirretyn kuva. Tässä on animepiirretyn kuva. Tää on lähetetty joo. Saa lukea videolla, hei, joulu 24, lumen niillä 22, hyvää joulua ja uutta vuotta. Kiitos jouluisesta joulukalenterista, se on sen takia ilon, kaikista on iloinen. Onko sulla mitään joulu- tai uuden vuoden suunnitelma? No ei ole ainakaan vielä mitään. No tossa olisi jotain pientä uudeksi vuodeksi, mutta sen saa katsoa, jos se toteutuu. Tai jotain pientä. Jouluksikaan ei ole nyt mitään sen ihmeempää. Kiitos tämmöisestä. Näytetään tosta vähän naamaa tollain. Siinä on sen anime-tyyppi. Kiitos siitä sitten. Mitäs sitten? Mitäs muuta? Justiin tuli. Otetaan ne kaikki nyt tähän samalla nyt tästä näin, kun saadaan. Posti pois. Näin se vaan se kusti polkee ja postia kuljettaa. Täällä on toisenlainen hieno joulukortti. Kiitos joulukortista kynttilöiden kanssa. Tässä sanotaan, saa lukea videolla. PS, kiitos. Kiitos kuluneesta vuodesta oot ja jaksanut tehdä videoita, vaikka paskaa oot saanut niskaan. Kiitos. Sitten on tämmönen joulukortti. Kiitos tällaisesta joulukortista. Joulun odotukset ja lumen hyvää jouluonnellista uutta vuotta. Niillä 22. Kiitos kuluneesta vuodesta. Vuosi luikahti äkkiä videoittesi katsellessa. Oho! Sitten tuli tämmönen 3D-kortti. Tää on ihan jees kans tämmönen. Jep. Saa lukea videolla. Moi Niilo 23. Terveisiä täältä Doubin lännestä. Olet ollut ajatuksissani jatkuvasti, miksi olet tatuoinut onnin nimen käteesi VT:n. Mikä? Katsotaas nyt. Niin tässä lukee, että miksi olet tatuoinut onnin nimen käteesi, etkä VT:n. VT:hän on ollut paljon pidempään kuvioissa. Tuleeko tällä tuotantokaudella vielä palvelutaloon muuttovideo? No ei ole tulossa mihinkään palvelutaloon, eikä mitään onnia lue missään käsissä. Meikäläisellä ei lue mitään onnia missään käsissä. Kiitos vaan kysymästä. Sitten katsotaan yksi kirje. Tässä on tullut kirjekin. Tää on hankala, kun mä saan tän auki, tän kirjeen tästä. Ei päästään se tästä auki noin. Mitäs tää kirja on syönyt? Kiitos kirjeestä. Kiitos tämmöisestä jouluisesta CD:stä. Tällaisesta jouluisesta CD:stä.
Luetaan tämmönen kirjekin. Täällä on joku kirjekin. Hei Niilo 22. Luethan tämän videolla. Nythän mä luen tän justiin. Tässä sulle iloista musiikkia joulun odotukseen ja lumen joulupukki ja apurit musiikki koko musiikki kollektiivia Jyväskylän hengen tieteen ja seuratahtoa toivottaa juuri sinulle fantastista ja ekstaattista Kristuksen Timo Jutilan ja sähkö Messisen lemmyn syntymäjuhlaa, jonka kristillinen kirkko yksi juutalainen muoto on liimannut keinotekoisesti pakanallisen keskitalven juhlan päälle. Suomalais-ukrilaisten kansojen spyyken tavattinen kautta kuitenkin ohjaa meitä pakanallisille juurillemme noudattamaan skandinaavisten joulen perinnettä, joka meillä on sukupolvien toisen siirtytty suorastaan vaistonvaraisesti äidinmaidosta surullisena ja kokemusperäisenä tietona. Kerron tässä sinulle siksi, että levy ja sen sisältö ei ole pelkkää markkinavoimien lumoamme keinotekoiselle kaupalliselle joululle ja sen punakalle Coca-Cola-pukille. Kumarte tuo saatikka abrahamilaisen uskon perinteisiin noteevaa kristillisen joulun sivää hartautta. Sitten jatkuu. Joulun todellinen pakallallinen juurien lisäksi on tärkeää muistaa kristillisen lisäksi muita, jotka todella ovat jouluaatto päivänä syntyneet kiekkoilijoiden kuningas Timo Jutila viettää syntymäpäivää jouluaattona, kuten myös Motorhead-yhtyeen Lemmy, joka uskoi, että rockroll on aina todellinen uskonto. Häntä voidaankin näin pitää erilaisena profeettana, ja nyt on ylösnousemuksen messiaana. Vääntääkseni asiaa hieman rautalangasta voidaan sanoa, että ilman häntä ei olisi olemassa sellaista metallimusiikkimaisteriin löytynyt orkesteria kuin Metallica. Ilman Timo Jutilaa punasta ei meillä Suomen kansan kollektiivissa ylpeyden aihetta olisi myöskään kahta jääkiekon maailmanmestaruutta muistaaksemme, siis myös pimeydessä loistavia muita joulun kirkkaita tähtiä. Tahdomme lähettää vielä kauttasi terveiset Jyväskylän hengen tieteen Kristus Saatana ja Lusik Lois jäsenille, nykyisille ja tuleville sekä Helsingin Kallion haarakonttorille olemme selväköhyytemme katsoneet tähtiin ja niiden taakse, missä korkeampien värähdyksen arkeologiset ovat meille kertoneet homman olevan helvetin kovassa nousussa. Hyvää hauskaa Coca-Cola itse kullekin ja etenkin sinulle Niilo 22. Laitahan levyarvostelu videota tulemaan totta kai. PS. Huomasitko mikä vitsi piilotimme kirjeeseen? Jouluhan on tunnetusti 24 päivää ja muutin tuon nimimerkin numeron muotoon 24. PS, oletko muuten miettinyt, miksi joulukalenteri
on joka vuosi samanlainen, vaikka kalenteri yleensä ovat joka vuodet erilaiset, taitaa olla globaalisesti salaliitto. Siitä tuli luikautettua semmoinen kirje. Kiitos musiikista, kyllä. Kiitos musiikista, näytettiin teki. Kiitos musiikista. Sitten nopeasti tämä yksi kirje auki. Tästähän tuli nyt perikunnä pitkä video. Tästä tuli ihan pitkä video. Tämä on iso kirje nyt. Avataan semmoista nopeat pikkukirjeet sitten. Mitäs tässä muuta lukee sitten? Tuossa sanotaan, että moi Niilo, löysin sulle Finipeleltä videolle testattavaa What for you? Banaani, ketsuppia, ole hyvä tyyppi. Ois mahtava, jos tää sulle joo. Tähän on ton perkele tiukassa. No tämmönen. Tämmönen sieltä tuli. Täytyy nyt katsoa sitten, että miten tää vanhaksi, miten tää menee vanha. Meneekö tää kuinka vanhaksi sitten tää tuote, mutta katsotaan sitten jos vähän katsotaan sitten. Mutta kiitos kirjeestä ja kiitos siitä tästä ja kiitos kaikille korteista ja eiköhän näillä mennä eteenpäin. Tässäkin on hyvä kortti jo. Tässäkin oli hyvä kortti, kun mä katsoin. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin kiitos kaikille. Kaikille, ja mun täytyisi lähteä kohta sinne yhtä postipakettia hakemaan, ja toivottavasti mä saan kaikki postipaketit haettua sitten tänään. Ja mutta ei tässä sen kummempaa, niin joo. Laitetaan kyllä musiikit soimaan ja musiikit kuunteluun, niin katsotaan sitten, että minkälaista musiikkia se on. Ja annetaan joskus arvosana sitten, kun sitä on kuunneltu CD:tä. Kiitos CD:stä ja tämmöistä. Niin ei muuta kuin mä laitan kohta pyykit tosta kuivumaan ja hörppään kahvit ja katson kohta sitten, että lähdetään sitä kohta liikenteeseen. Joo, tuliko noin? Pyykit, tuliko ne jo? Ei tullut vielä, 11 minuuttia vielä. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Hymyä huuleen.